Neljännestä lähdöstä käyntiin Toto 65 peli. Se on Espoon palkinto 10. maaliskuuta. Lähtöryhmäilemme verisille 2100 metriä pois numero 12 Taljetella. Loppfyrät Toto 65 spelet se första avdelin linjalle forvarpuudika ja startat voittuisen etun remetteristrykke numero 3 Taljetella. Lähtöauto liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään kaksi Annan Falseu Tauri kärkeen ulkoa vauhdilla 7 Rosie Se Rodrigo. Se hakee paikkaa johtavan rinnalta ja pääsee sinne. Näin 6 Hugo Pepper toiseen ulos. 3 Vanier puolestaan johtavan takana. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kaarrutaan takasuoralle. 1 Phantom Papar kolmas sisällä. 13 rataan 4 Blues Brother. 4 sisällä 10 Pitis Revit, 4 sulkona 9 Expecto Lotto ja kärki 2 kovia vauhdilla. Avauspuoli 2 kellotetaan 11,5. Ja 7 Roses Rodrigo on nyt saanut paikan johtavan numeron 2 An Alpha Centauri takaa. 1,5 kerrosta matkaa maaliin. 6 Hugo Pepper etenee toista rataa ensimmäisenä. 4 Blues Brother on sen takana. 13 rataa 9 Expecto Lotto. Tämän takana 8 The Dude ja viimeisessä ulkona 11 Jackson. 7 Roses Rodrigo siis johtavan takana, 3 Vanier, 3 sisällä, 4 sisällä 1 Phantom Babar, 5 sisällä 10 PD's Revit ja 6 sisällä 5 Sunrise Race Free. Etusaralle tullaan ja 2 Annan Falsentauri on johtanut koko matkan, avasi kovaa, puolusti johtopaikan ja vetää 1000 metrin väliajaksi 15.019 toinen puolikassa. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 6 Hugo Pepper on edennyt puolittaa johtavan rinnalle. 7 Roses Rodrigo seuraa johtavaa. 4 Blues Brother toisessa ulkona. 3 pari 3 Vanier. 9 Expect a Lot. Runsaat 800 metriä tallikaarteista matkaa maaliin. 1 Phantom Babar 4 sisällä. 4 sulkona 8 The Dude. 5 sisällä 10 PT Revite. 6 sisällä 5 Hugo Pepper. Ja toista rataa viimeisenä 11 Jackson. Viimeistä kertaa takasuoralle numero 6 Hugo Pepper on seuraamisvaikeuksia, kun 2 An Alpha Centauri vetää kärjessä hyvää vauhtia. Sen nimi kolmas puolikas aikaan 17,5 lähdetään viimeiselle 500 metrille 4 Blues Partator Kirin kolmannelle samoin 9 Expecto Lot, mutta sisärata vetää. 7 Roses Rodrigo on edennyt numero 2 An Alpha Centauri rinnalle ja lähtee haastamaan. Sisärata etenee myös vapaasti 3 Vanier kääntää toiseen ulos, kun 300 metriä matkaa maalin. 9 Expecto Lot tulee vahvasti. Kolmatta sitä seuraa kirissä 8 The Dude. Ollaan kartumassa loppusuoralle 3 Vanier riskee kirin kolmannelle, kun 7 Roses Rodrigo on puolestaan saamassa yliotetta kärki hevosesta 9 Expecto Lot 4 ja 5 8 The Dude. Lopputuru suoraan tullaan 100 metriä matkaa maaliin 7 Roses Rodrigo on kärjessä. Sitä lähestyy 3 Vanier ja ulkoa tykittää 8 The Dude. Se kirii kolmanneksi ykkönen on 7 Roses Rodrigo. Viimeiset 500 metriä, 15.5, siis Femmun Rametter Femton Femme. Lähdö 5 esittelyyn 10 minuuttia, 10 minuuttia Tille Villering Lop Femme. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 7 Roses Rodrigo, 15.8 voittoaika.
aikaa pulla. Siis Rodrigo lähti kovaa, mutta ei pystynyt kuitenkaan yllättämään numero 2 Ian Alfa Centauri. Kerro tuosta ekasta puolikkaasta. Joo, ei se ollut yllätys. Mä tiesin, tää Iivari hevonen on tosi nopea. Mä oon ajanut häntä vastaan ja kylläkin keulaan, mutta nyt sitten ruvennut. Kysyin tuossa takasuoran alussa, että miten on, ja kun mä en kuitenkaan mikään härmäläinen ole, ja pohjoisen poika sanoo, että ajan keulasta, niin ajattelin, että otetaan siihen selkään, että tiesin, että kutonen tulee siihen rinnalle, ja mulla oli vähän niin kuin selässä silmät, että se ei välttämättä kestä sitä kuolemaa, että kyllä siellä reikä tulee. Niinhän se tulikin. Ja ihan vähän raskas on tämä rata, että oikein aika raskas on. Että pikkusen ehkä piikkiä on liikaa annettu paanalle, että se on tosi raskas toi rata. Mutta mulla on aika vahva tämä hevonen, että on ihan tyytyväinen, hyvä juoksu. Niin meinaako, että irtopinta on enemmän kuin silmällehän se näyttäisi ihan sillain suht hyvältä? Joo, se on yllättävän paljon on siinä irtonaista, että vähän yllättävänkin raskas on. Että. Hyvä tietää. No kerro hei vielä fiilikset tuosta päätöspuolikkaalta, mihin malliin voitto tänään tuli? No ei mitään, että se kävi just niin kuin mä ajattelin, se kutonen hiipu siinä ja hetken sai siinä herkutella vielä. Ja sitä ajattelin kuitenkin, että parempi se on, että ajetaan heti vaan raikasta toi kurvi, ettei pääse sieltä yllättää ne, jotka on saanut enemmän pidätellä hevostaan, mutta ei siinä nyt hirveästi sitten mitään, että ihan ok. Lämmimmät onnittelut. Sydämellinen kiitos. Kiitoksia. Lähdön 4. Espoon palkinto. Lähdön voito vei siis numero 7 Rosis Rodrigo. Marko Weissman on Rosis Rodrigon kasvattaja. Pekka Mäkinen kuulinpesä Tampereelta omistaa. Erkki-Pekka Mäkinen valmentaja oli itse ohjaksissa. 15.8 oli voitto. Aika lämpimät onnittelut. Ja voittajaa onnittelemassa Sallan kunnanjohtaja Erkki Parkkinen sekä edustajat Itä-Lapin kunnista Salla, Savukoski, Kemijärvi, Sodankylä ja Pelkosenniemi. Esittely 5 minuuttia. Defilering om 5 minuter. Lähdön 4. Vahvistettu tulojärjestys on 7-3-8. Shoe 3 ottaa Onyxvelden imol. Oikein jännittää. Tosi paljon jännittää, että matka oli pitkä, jolloin matkustettu näin pitkään tämän kanssa. Ja kyllä se vaan jännittää täällä. Paine on vähän kovempi kuin ihan perus iltaraveissa. Niin, ja 6-5 lähdössä heti pelihevosia. No, mutta jännitys, mitä luulet, onko se tarttunut tähän menoksi vaan, niin näyttäisi rauhalliselta. Kuten näkyy, niin ei ole tarttunut. Että se matkustaa tosi hyvin. Ei sitä niinku huomaa, että se on autossa. Ja se oli sinne muutaman Kuopion reissulle, niin se vähän ryöpytti meitä siellä tallialueella. Ja Iikka Nurmonen sitä vähän joutui kääntelemään aika jyrkkää, kun sillä oli intoa niin paljon. Mutta nyt se tuntuu ainakin tosi rauhalliselta. Ja ollaan sitten lämmitelty tämän pullariverkon kanssa sitä, että se säästys ne patit sinne tarttiin sitten.
Niin, ja se tuntuu, että se hyväksyy ton pullon.